No niin, seuraavaksi sitten katsotaan, että miten oppilas pääsee kotona Opetus 365 pilvipalveluun, jota Tampereen kaupunki käyttää opetuksessa. Osoite sinne on opetus.tampere.fi. Kirjoitetaan se tonne osoitinriville ja painetaan enteriä. Ja tämän seurauksena päästään kirjautumissivulle. Näihin kahteen kenttään syötetään käyttäjätunnus ja salasana. Käyttäjätunnus on sama kuin oppilaan opetusverkon tunnus, niin sanottu tietokonetunnus, jolla oppilaat kirjautuvat koulun koneille. Yleensä se on muotoa etunimi.sukunimi, mutta joillakin oppilailla, jos on useampi samanniminen oppilas, esimerkiksi Tampereen kaupungissa, näinhän on helposti, kun on iso kunta kyseessä, niin jollakin oppilaalla se voi olla vaikka etunimi 1.sukunimi. Ja oppilas kyllä itse tietää tämän käyttäjätunnuksen, mutta minä kirjoitan nytten omani, Tommi.Savikko. Mutta kirjautuessa pitää tehdä jotain muuta myös. Ja se on, että tähän kirjoitetaan loppuun @opetus.tampere.fi. Eli tämä loppuosa @opetus.tampere.fi pitää lisätä, kun kotona mennään tähän pilvipalveluun. Salasana on sama salasana, jolla oppilas koulussa kirjautuu tietokoneelle, ja luonnollisesti tämä salasana on vain oppilaan omassa tiedossa. Sitten painetaan kirjaudu sisään ja jäädään odottamaan. Ja näin. Täältä sitten löytyy erilaisia sovelluksia ja todennäköisesti sovellus, jonne opettaja on tehnyt jotain tehtäviä oppilaalle, löytyy tämän OneNote-kuvakkeen takaa. Ja se onkin ainoa tällainen violetin värinen kuvake, joka oppilaalla näkyy. Tämä Class Notebook-kuvake näkyy vain opettajilla. Ja sieltä oppilas sitten menee tekemään tehtävät, ja pilvipalvelusta kirjaudutaan ulos, kun mennään tänne kuvakkeeseen. Painetaan siitä ja kirjaudu ulos. Eli näillä neuvoilla oppilas pääsee kotikoneelta tai muulta koneelta, joka ei ole opetusverkossa, kirjautumaan pilvipalveluun. Tässä vielä lyhyesti ohjeet. Osoite on opetus.tampere.fi, mutta esimerkiksi koulun kotisivulta voi löytyä linkki suoraan tähän pilvipalveluun. Käyttäjätunnus on etunimi.sukunimi @opetus.tampere.fi. Muistaa kirjaa siis tuon loppuosan myös mukaan, ja muistetaan, että oppilaan käyttäjätunnus ei välttämättä ole muotoa etunimi.sukunimi, vaan se voi olla vaikka etunimi.a.sukunimi. Ja salasana on opetusverkon salasana.